Morjesta! Mä oon Pesälä Ollissi BLK:lta ja tänään mä esittelen teille tän upean perhekodin Vantaan päiväkummusta. Tää sijainti on erittäin loistava. Meillä on 15 minuuttia lentokentälle, kivenheiton päästä löytyy alakoulut, ruokakaupat, päiväkodit. Itse tää meidän asunto. Tää on sisustussuunnittelijan kautta arkkitehdin kanssa yhteistuumin suunniteltu kokonaisuus. Eli täällä on kaikki materiaalit ja pinnat suunniteltu tarkkaan ja harkitusti. Ei mitään, lähdetään tsekkaamaan miltä meillä sisältä näyttää.